kaikille. Uusiksi. Moro vaan kaikille. Ja nyt pelataan Matti Meikä maailmaa pitkästä aikaa. Todella pitkästä aikaa. Kuka se tuli? Okei. Noniin, pelataan. No niin, eli tämän videon tarkoitus on sisustaa tämä kämppä ja käydä mainamassa vähän. Ja yritetään löytää rautaa ja timanttia. Onko tämä nyt päivä? Onhan se nyt. Täältä näyttää, jos et ole käynyt katsomassa vielä part 3 ja etkä part 2 etkä part 1, niin käy tsiikaan ne mun kanavalta. Mutta pidemmittä puheitta. Nyt lähdetään. Mulla on vielä tähän minireikä tänne näin. Tänne. Tästä voisi lähteä vaikka Sitten mennään etsimään rautaa ja timanttia. Semmoista, mikä piristäisi. Semmoista esim. Rautaa tai timanttia. Niin nyt sitä sitten etsitään. No niin, mä kävin itselleni vähän soihtyä, niin ei tule ei tule pimeää. No niin. Sitten ai jaa! En halunnut tavata sinua ensimmäisenä. Siinä oli sitten ekana vieraana odottelemassa creeperi siinä mun nenän edessäni tässä kun astun tänne. Niin. Tässä on tietenkin joku hirveä hobi odottamassa. Kiva. Nyt tehdään itselleni reitti alas. Todella kovan työn jälkeen. No niin, nyt mä sain tän reittini alas. Toin. Ai jaa, sä tulit sitten Rautamiekan kanssa mua. Mullapa on kiinni. Näin sen Rautamiekkas kanssa. Itseä sillä mitään hittiä muhun tee. Vaikka kuinka yrität. No. Tuukko ne haastaa? Häh? Moro zombi. Ei enää tee mitään hittiä. Tuut sä et taida hirveesti käydä päällä. Mä luulen, että sä oot lempeä. Älä nyt jaksa. Ai ja siellä on. Kultakamainen zombi sitten. No, hakataan sitten tämä. Enkä sano mitään kamaa. Vitsin kiva.
kultakamaiset zombit, kun miltä saa mitään. Tää oli kyllä itse asiassa ihan hyvä lyöty tämä luola. Tai sitten ei. Täällä on vähän liikaa porukkaa. Ota iisisti. Täällä on joku tappelu käynnissä. Katsotaan kumpi vie voiton. Ai jaa, nyt vähän. Tuppa creeperi, posaa. Hyvä. Hyvä. Noin. Sä pelastit mun hengen, creeperi. Nyt täällä on liikaa creepereitä. Ei vitsi maa. Mitä minä en tehdään tähän nyt semmonen väliaikainen taukotila itselleni. Ei creeperit ja semmoiset ärsytykset eivät hyökkää vähän kimppuun. Se on aina ärsyttävää, kun sulla inventorissa on jo yksi. Sä rakennat toisin, niin sulla on vaikka vaan enää 4 puuta. Sinne meni ne kippuut sitten. Tuossa toi on auki paremmin. Creeperi, tuu tänne. Juokse! 1 HP. Just kerkäsi. Toi melkein tappoi mut, kun mä tajusin just, että mulla on 1 HP enää. Kyllä nauratti sen sitten aika paljon tätä. Onko tämä tämmönen pikkuinen paikka? Ihan tämmönen isompi. Eli ei ole isompi. Selvä pyy. Sure. Oikeesti. Tää ei oo sitten tän isompi tää paikka. Ei, tämähän hoituu sillä kun... En tajua miten voi. Äsken en edes muistanut, että mä teen enää videota. Mä olin ihan silleen omissa ajatuksissani. Ei tarvii hyökätä. Ei tarvii hyökätä, pikkusampi. Älä on niin nopea. Älä on niin äkkipikainen. No odottakaa, me tapan noin. No niin, ja samassa kohtaa. Ne hävis ne kaikki. Eiks täällä ei enää oo hirviöitä? Ja tämä on edelleen tavallisella moodilla. Mutta kun... Ne vaan hävis. Millä mahdollisuudella? Kommentoi, jos
sulle on käynyt näin, että sun hirviöt on vain hävinnyt, kun sä oot tappanut ne. Ja ei enää spavnannut uusia. What is doing here? Mitä täällä tapahtuu enää? Äijä. Häh? Ei tää voi enää olla mahdollista. Ei tää vaan voi enää olla mahdollista. Ei vaan voi olla enää mahdollista. No, tällä reissulla nyt ei, tai tässä videossa ei nyt timanttia eikä rautaa löydetty kumpaakaan. Tulee tästä mainauksesta tulee Part 2. Se. No niin, nyt mä oon täällä kotona. Miten ajaa jo yödellä? What is doing here? Mitä täällä edelleen tapahtuu? Eli siis Part 2 tulee se, kun mä mainaan. Eli Part 2 tulee mainauksesta. Next tulossa. Tulee ensi viikolla varmaan. Joo, tähän sovinto. Part 2 mainauksesta ensi viikolla. Ja muista käydä seuraavassa tai tilaamassa mun kanava Matti Meikä. Tykkää tästä videosta, laita kello päälle, niin et missaa se tulevia videoita. Joo. No. Sit muuta en voi sanoa Matti Meikänä kuin vain, että